Hei, juuri sinä! Haluaisitko sinä olla YouTuben seuraava Roniback. Tällä videolla annan hyvin mahtavia vinkkejä siihen, miten tullaan tosi isoksi tubettajaksi ja mitä tosi moni mies ja nainen tekee väärin. Mutta ihan ensimmäiseksi kannattaa oikeasti miettiä, että haluaako ruveta tubettajaksi. Jos sä oikeasti rupeat tekemään kontenttia YouTubeen, se joudut kuuntelemaan tuhansien ihmisten mielipiteet siitä, millainen ihminen sä oot ja millaista kontenttia sä teet. Ja suurin osa ihmisistä ei tee alussa heti hyvää kontenttia, joten sä joudut kuuntelemaan kaikkien mielipiteen siitä. Mutta niissä viha-kommenteista kannattaa silti yrittää sille saada jotain irti, että vaikka aika moni tubettaja sanoo silleen tosi sokeesti, että älä kuuntele vihakommentteja, ne on vaan kateellisia sulle. Niin usein niillä kommentoijilla on joku syy, miksi ne haukkuu sua. Ja jos se syy on tyyliin, videosi on huonolaatuinen, niin osta parempi editointisofta. En mä tiedä. Ja jos ne haukkuu, että sä kiljut liikaa, niin lopeta kiljuminen. Tai jotain semmoista, niistä pitäisi yrittää saada jotain irti, vaikka ne sanoisikin sen ilkeästi. Sitten jos teistä tulee seuraava Ronnie Back, teitä saatetaan tunnistella julkisella paikalla, mikä on ihan tavallaan siistiä, mutta esim. jos mä olen syömässä Alisan ja sen äidin kanssa Burger Kingissä, niin mä en välttämättä halua, että jotkin tyyliin kahdeksanvuotiaat valokuvaamua salaa jostain tolpan takaa. Tai jos MP-messulla yrittää mennä vessaan, niin se on aavistuksen ärsyttävää, kun väki tulee pyytämään nimikirjoituksia, vaikka on kusihätä, ja yrittää sprintata sinne vessaan. Mutta otin silti ne yhteiskuvat. Ja lisäksi, kaikki meistä ei voi olla Paulin pelivideoita tai AIDSpeakseja, joita koko kansa rakastaa. Joten te saatatte joutua kiusaamisen kohteeksi. Ja siinä oikeasti voi käydä niin, että käy niin kuin Pasille tai Niilolle, että teille lähetetään jotain paketteja ja tilaillaan tuotteita ja sen semmoista, mikä ei välttämättä ole ihan kauhean kivaa tai ihan välttämättä ihan kauhean jees. Ja sitten monen ihmisen kannattaa miettiä, mitä videoita niiden kannattaa tehdä, jos ne haluaa menestyä. Tavallaan se on tosi hyvä, jos se on sun oma mielenkiinnon kohde, mutta kannattaa miettiä et niin kaikissa eri tyyppisissä videoissa on eri määrä erilaista kilpailua, että jos sä haluat tehdä puolen tunnin pelivideoita, sitä kilpailua on aivan järkyttävästi, tosi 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 moni ihminen tekee sitä, eikä kukaan oikein katso sitä nykyään, joten todennäköisesti sillä on tosi vaikea tulla suosituksi. Vähän sama juttu ASMR-videoiden kanssa, koska se on niin helppoa, niin niin moni tekee sitä, ja siinä on aika vaikea olla parempi kuin ne muut, että sä erotut sieltä ja ihmiset kattoo sua. Koska sä et edes näe niitä kaikkia ihmisiä, jotka tekee niitä ASMR-videoita. Siellä on siis tuhansia ihmisiä tekemästä semmosia. En mä tiedä, en mä ainakaan rupees tekemään pelivideoita, <laughs> se, se ei todennäköisesti vie yhtään mihinkään. Mutta joku Suomi ei ole uutiskanavaa sen jälkeen, kun tube tu, juorut vai Tuubi lopetti, se voisi olla mielenkiintoista. Toisaalta täällä nyt ei oo ihan hirveästi jouroja, mutta se olisi hyvä, koska aina kun tulee jotain ihmeellistä, niin reporttaisit, vaikka se olisi vähän pienempi juttu, koska sit sä saat niiden tubettajien nimet siihen titleen, ja drama cash. Ja sitten sillei on tosi monia ihmisiä, joilla on valaistus tosi hyvä, kuvaus tosi hyvä, jienee, mutta se sisältö ei ole 5 kautta 5, että kannattaa mieluummin panostaa siihen, että se video on mukava katsoa, kuin siihen, että se näyttää hyvältä, vaikka sekin on tärkeää. Eli mieluummin editoisen ja leikkaa siitä kaikki kohdat, kun sä et sano jotain järkevää, ottaa hyviä ottoja, että sä sanot sen asian järkevästi teemas. Äh, mieluummin kuin se, että ostaa vaan tosi kalliin kameran ja aloittaa sillä, koska YouTubessa väki ei oikeasti välitä ihan kauheasti, miltä se video näyttää. Koska en mä tiedä, ketä ei vaan genosta. Sä voit vaan kuvaa puhelimen kameralla ketä ei genosta. Ja kannattaa ylipäätänsä ne videot. Sä otat sen videon ja sä yrität pakata sen silleen mahdollisimman söpöön pieneen pakettiin, mikä on mahdollisimman tiivis. Että sä leikkaat kaiken turhan sieltä välistä ja silleen, koska ihmiset ei jaksa katsoa sitä, kun sä oot turpa kiinni. Mä uskon hyvin vahvasti, että kuka tahansa ihminen voi onnistua YouTube-videoissa ja YouTubettamisessa, jos se pistää siihen tarpeeksi aikaa eikä jää jumiin yhteen asiaan, mikä ei toimi. Ja se on silleen vaikeata, että sä voit tehdä jotain asiaa tosi pitkään ja sitten vasta kun sä olet tarpeeksi hyvä, se alkaa toimimaan tai jotain semmoista. Mutta. Niin, ei kannata jäädä jumiin. <laughs> ja monella isolla tubettajalla se yrittäminen on kestänyt vuosia ennen kuin niillä on oikeasti seuraajia. Eli kannattaa yrittää, mutta ei silti jäädä jumiin uppaamaan puolen tunnin Minecraft-videoita kahdeksaksi vuodeksi, koska siinä ei ole mitään järkeä. Please älkää kinutko kommenteissa ihmisiltä että ne tilaa. Hauskat kommentit voi auttaa, koska jos te jätätte jotain hassua, niin se ihminen voi klikata teidän kanavalle tai joku, joka näkee sen hassun kommentin, jossa pääsee sinne top-kommenteiksi ja siitä voi saada seuraajia, mutta paljon helpompaa on vaan, että ei kinoa tilaa ja eikä kinoa shoutoutteja, koska niitäkin tulee aivan järkyttävästi. Ja luuletteko, että mä annan Matti.Veikko05 shoutoutin Snapchatissa, kun se pyysi? Vaikka mä antaisinkin, niin hyötyykö se siitä oikeasti mitään? Koska sen, jos mä annan sille shoutoutin, sen kontentin pitää olla niin hyvää, että ne mun katsojat jaksais katsoa sitä. Toisaalta mun katsojat katsoo absoluuttista paskaa, joten mä en tiedä kiinnostaisko niitä. Mutta silti shoutouteista sä hyödyt yllättävän vähän. Tee mitä haluut. Mut älä tee kuiteskaan. Se on lyhyesti tää video. ja kukaan ei tiedä vastausta.